Lentäjät menee nyt sisään. Joo, just. Kuten kuvasta näkyy, tänään on viimeinen päivä vuotta 1999, eli uuden vuoden aatto, ja kello on vähän yli 11 ja ollaan täällä Lappajärvellä. Tutun näköistä touhua. Taitaa olla kuuma ilmapallon pystytys käynnissä. Mennäänpäs kysymään vähän lähempiä tunnelmia. Tässä on sitten illan toinen pilotti, Esko Lehtonen. Kerropas lyhyesti illan suunnitelmista. Pitäisi päästä tässä kohtapuolin, niin lähtee taivaalle ja sitten suunnitellaan jatkoa. Mennään tuonne vähän etelämmäksi täältä. Onko lennosta tulossa pitkä? 10 tuntia. 12. Ja suuntana? Joku Lahden suunta, jos nyt tää tuuli kovin kovaa, niin käy vielä. Lahden Hämeenlinnan suuntaan, etelään lähes. Selvä, palataan tässä myöhemmin asiaan. Joo. Kiitoksia. Hyvä. Ja uuden vuoden aatto kun on, niin väkeä on paikalla runsain mitoin. Tosin lappajärveläisille kuuma ilmapallo ei taida olla kovinkaan uusi näky. Kello 23.28. Lähtöön aikaa ehkä muutamia minuutteja. Viimeisiä valmisteluja tehdään muun muassa kameratukea kiinnitetään. Pilotteina tulevalla pallomatkalla siis Esko Lehtonen ja Olli Luoma, joka on koko idean isä. Kamerassa ei ollut filmiä valmiina, joten päätettiin poistaa koko kameratuki. No, on tällä matkalla ollut onneakin, niin eiköhän tämmönen pikku epäonni sallita. Kuvausaiheita niin paljon kuin meitä, että voit Karjala. Parkkia vain. Kruunun sisällä. Sun pitäisi käskeä. Joo, hei, löysi! Yleensä pilotti on myös Porissa. Takimalla hakemaan.
mahtuuko molemmat? Mahtuuko molemmat pilotit kyytiin yleensä? Yksi iso pikkari on auton takapenkillä pitkä. Saako viime hetken kommentteja? Kello näyttää 50. Minuuttia vajaa. Puolen yön. Onnea matkaan, pojat. Tavataan aamulla. Ja nyt sitä sitten autolla yön seuraatte. Meillä on siellä pari koria ja kun Sampuri Penne tuppaa. Johonkin. Maajoukot pakkaa tavaroita. Vuosi 2000 on vaihtunut ja lähdetään seuraamaan palloa. Kuortaneen ja Alavuuden suurin piirtein puolessa välissä yhdellä tämmöisellä aakeella peltoaukeella ja kello on noin 3:30 ja tässä ollaan parkissa ja katsellaan, kun tämä pallo tuolta saadaan näkyviin. Jonkinlainen valopilkku siellä näkyy. Olitteko sä nukkumassa? Kunnon ihmiset nukkuvat 3:41 uuden vuoden. Mutta Meillä on laskukuva. ehkä me emme olekaan kunnon ihmisiä. Ja näistä iloisista tunnelmista siirrymmekin jatkamaan matkaa.
siinä istuu sitten komeana 2 Ei voi sanoa, että väsyneet, mutta onnellisia, koska olemme vain onnellisia. Niin. 2 sankaripilottia, Esko ja Olli. Kertokaa nyt sitten lennon tunnelmia. Lento meni, kun tuossa laskeuduttiin, niin todettiin, että ei tätä hommaa tarvitse yhtään hävetä. Tämän voi esitellä kenelle vaan. Joo, kaikki pelas. Mitään ongelmia ei ollut. Maisemat oli hienot. Rakettia nähtiin, mutta ei liian läheltä. Kaasua meni vähän enemmän kuin kuviteltiin, mutta on tässä vieläkin niin reilut tunnin kaasut on vielä jäljellä. Että reilut reservit on jäljellä. Kaikki meni ihan hienosti. Kaikki pelas. Oliko kylmä? Ei siinä mielessä, että kun mulla oli tässä tää istuma-asento täällä pullojen päällä semmonen, että ei siinä kauheasti päässyt liikkumaan, niin oli pikkasen paikat kankeena, kun piti lähteä köyden kanssa juoksemaan, niin se oli lähinnä köyden kanssa kompurointia sitten tuossa pellolla, mutta Eväät oli hyvät ja sorsa toimi hyvin. joo, Olli testasi sorsan sit käytännössä ja katsottiin kyllä semmonen hyvä paikka sitten, ettei ollut ketään alla, kun tyhjennettiin se. Tästä semmoista. Ja lento kesti 9 tuntia 5 minuuttia, että siitä. Sorsa toimi hienosti. No niin. No. No niin, sormet jäähtää. Otas tosta nyt sinne. Varokaa niitä pohjaa. Näin. No niin. Uudelle vuosituhannelle. Uudelle vuosituhannelle ja sankareille. Tää on ainakin sopivasti jäähdytetty. Kyllä. Katsoitko sä kepeästi paljon tuli matkaan lähtöpaikalle? En mä olla nyt päivissä. 59,5. Paljonko? 59,5. Ihan tosi. Niin siis suoraan. Suoraan. Niin, Ei mä sitä kattonut. Mehän tehtiin kauhean J-kirja. niin, mutta siis suoraan. Niin. Sehän tässä kyllä tietysti mitataan vaan. lento on siis onnellisesti ohi ja nyt on enää pallon pakkauksen vuoro. Maisemat on ainakin kauniit. Lunta maassa ja lunta puissa. Tällaisia kauniita maisemia näkyy tässä laskupaikalla, joka sijaitsee ehkä 15 kilometriä Seinäjoelta etelään. Eli kannattaa käännöt vaan sinne. Se on pois näistä alta.
Ja maatiimissä olivat tänään Mikke. sitten tässä Eikka. Eikka. Sitten kaasupulloa kantaa siinä. Raahaa. Erkki. Sitten maatiimiin kuului myös tämä naishenkilö nimeltään. Ja lisäksi Anita, joka on nyt tällä hetkellä tässä kameran takana. Tässä.